Army Simulator. Sheesh. New service, Medals of Honor. Yes. Realistic permadeath when sanity reaches zero. Permadeath when sanity reaches zero, all negative effects are doubled. Let's just do realistic. How does my sanity lower? Alright. We might lose all our progress. Maybe recruit was the way. Please be patient. Oho. Miten voikin kestää näin kauan yksi bussimatka? Tietääkö kukaan, koska ollaan perillä? Ei mitään haju. Ikinä ollut näissä kutsis muuta. Hei, uskellaan röki heittää. Pakko päästä savuille ennen kuin mennään ineen. Ei nyt ole aikaa jäädä tupakoimaan. Me olemme jo myöhässä. Palvelukseen astumismääräyksessä sanottiin, että ilmoittautuminen alkaa kello 10.30 ensikunta rakennuksen luentosalista ja kello on jo 10.28. Aivan sama. Mä käyn kyllä spadulla ensin. En suosittelisi tuota. Myöhästyminen ensimmäisenä päivänä voi antaa kuvan skappareille, että olet niskoittelevaa tyyppiä, etkä täten soveltuva varusmiesjohtajaksi. Meitsi ei tarvi sykkiä. Mulla on kontakteja tuolla ides, jotka järkkää mut rukkiin. Eikä mun tarvi nostaa edes fingeriä. Ei sinä homo siellä. Häh? Wow. Sinä just saatana Hesa hieno helppo. Katos tätä. Kato mikä sormi tässä sulle nousi. Just. Se on muuten Stadi, eikä Hesa, senkin rehupuntti. Is this game constantly loading? Älkää nyt heti toisianne ala ärsyttämään. Tässä joudumme varmasti katselemaan toistemme naamoja vielä monta kuukautta. Hei, taidammekin saapua nyt perille. Varuskunnan portti näkyy jo. Audilla suoraan luentosaliin. Joo. Oh my god, we're here. Whoa! Jokai! Whoa, he speak? Oh my god, I think we gotta go. Alright, let's go. Alright. Turn back. What? Turn back? What? Wait, why are you guys... Turn back? What the fuck? Talk to military police. Oh shit. Palveluksen astumismääräys ja henkilöllisyystodistus. Dude, no one else did this. Give. Selvä homma. Läpi vain. Okay, welcome to the army. Okay. Oh my god, now I'm gonna be late. Guys, wait! There's a stamina meter. Oh my god. You're gonna have to remember the destinations on your own from a further distance away. That's fucking bullshit right there. That's fucking bullshit. I'll make it. I'm right there. Whoa. Alright, I'm here. Headquarter entrance. Auditorium entrance. Oh. Everybody left me. Oh shit. Arvon aloittajat, saapumiserä 2/11. Teidät on koottu tähän auditorioon kuulemaan, missä ominaisuudessa saatte palvella isänmaatanne seuraavat mieluiten 12 kuukautta. Juuri nyt aivan jokainen teistä ei välttämättä tunne, että varusmiespalvelus olisi mieluisin tapa viettää kesää ainakaan juuri tänä vuonna. It's not. Voin kuitenkin kertoa aivan henkilökohtaisen kokemuksen perusteella, että jo ikisellä teistä jää asepalveluksestanne lukuisia muistoja loppueläväksi. Millaisia nuo muistot tulevat olemaan, sen määrää ennen kaikkea se, millaisella suhtautumisella otatte kansalaisvelvollisuuden vastaan. Sim language? Whoa. Kannustan jokaista teistä ottamaan tästä isänmaanne tarjoamasta kokemuksesta kaiken irti. Monelle teistä tämä voi olla jännittävää ja raskasta aikaa. Jotkut eivät välttämättä ole olleet paria päivää kauempaa poissa kotoa. Ei kuitenkaan kannata epäillä kykyjä. Jokainen, joka istuu tässä auditoriossa, on jo todettu palveluskelpoiseksi, eikä sitä arviota ole syytä kyseenalaistaa. Jokainen teistä voi palvella isänmaata. Vähintään joukkueensa kirjurina tai viimeistään suorittamalla palveluksensa jaoksessa. Kaikille löytyy kyllä tehtävä. Viimeistään siinä vaiheessa, kun idästä alkaa kuulua paukettua.
Jos vihollinen taas päättää koukata lännen kautta, on jokaiselle ehditty jopa näyttää, kuinka rynnäkkökivääri toimii. Myös heille, jotka rauhan aikana suorittavat palveluksensa aseettoman. Okei. Okay. Vaikka puolikin vuotta voi tässä vaiheessa elämää tuntua pitkältä ajalta, muistakaa, että tämä on ainutlaatuinen tilaisuus. Varusmies I'm falling asleep. Joten kannattaa pitää huoli, että sotilasarvo on sellainen, jota jaksaa katsella sotilaspassin ylärivillä ainakin seuraaviin kertausharjoituksiin saakka. Vaikka silloin, kun minä olin varusmies, oli alokkaillakin tällainen harmaansävyinen asu. Eräät lainalaisuudet pätevät yhä. He, jotka seisovat ryhdikkäästi asennossa, saavat aina palveluistaan enemmän hyötyä kuin ne, joiden mielestä levossa kuuluisi olla pitkällä. Ottakaa siis tehtävänne vastaan mielenkiinnolla ja antakaa sen näkyä. Okay, I think he's done. Pian, kunhan olen saanut sanottavani sanotuksi, teidät jaetaan palvelusyksiköihin. Yllättävä tehtävä on erinomainen tilaisuus ottaa yllätys vastaan kokemuksena pettymyksen sijaan. Vielä suurempi yllätys olisi, jos tapaisitte minua kovin usein. Yksikön komentajan tehtävät pitävät minut sen verran kiireisenä, että tavallinen varusmies ei minuun törmää, ellei jotain ole merkittävästi vialla. Tai aivan erityisen merkittävästi hyvin. Siksi käytän tässä yhden harvoista tilaisuuksistani puhutella teitä kaikkia, vaikka teitä onkin monta. Oh, this is the closing sentence. Tahdon toivottaa sinulle antoisaa ja opettavaista varusmiespalvelusta. Ja kuten olen kuullut asevelvollisten viime aikoina ilmaisevan, hyviä hommia ja kevyitä aamuja. Tehtävien mielekkyys riippuu ennen kaikkea teistä itsestänne, eikä tehtävästä sinänsä. Niissä harvinaisissa tilanteissa, kun velvollisuus tuntuu ahdistavalta painolta päällänne, on hyvä ajatella isienne ja heidän isiensä ketjua, joka jatkuu teistä aina sotiemme veteraaneihin asti, jotka kantoivat vastuun kansakuntamme itsenäisyydestä kaikki nuo vuodet sitten. On helppo ajatella, että sodasta on vuosikymmeniä, mutta minäkin tässä elävänä edessänne muistan perunakellarin tuoksun ja pommikoneiden moottorien jylyn. Muutama vuosikymmen ei ole niin pitkä aika kuin voisi kuvitella. Ansiokasta palvelusaikaa, arvon aloittaa. Thank God. Holy shit, alright, where are we going? Okay, lecture hall, lecture hall. Okay, is this the lecture hall? Okay, let me see, where am I? Show? What's my fucking name? Show platoon list. Check your platoon from the bulletin board in the headquarters. What's my name? Chat, what's my fucking name? Recruit? No. What? Okay, I'm 4th platoon. Go to outside barracks. Alright, I think that guy knows where he's going. Follow this guy. This guy knows where he's going. Okay, wait. Auditorium, we came from there. Okay, we came from there. Barracks is down here. Okay. Alright, okay. Follow this guy. What's his name so I remember? I don't know what his name is. Everybody's got stuck. Oh my god, yo, we're gonna get brownie points for being first. Nice. That looks like the cafeteria. What the fuck? Everybody's stuck. Okay. Alright, let's move, man. You and me. The name's Park. My name's Sparkly. My friends call me Park. You can call me Park. But if you don't want it, you can call me Sparkly. What if I block him? But then I won't know where to go. Oh shit. Alright, this is the barracks. Alright, barracks. Yo, we're the only ones here. Alright, let's see. Wait, what the hell? Where are we going? Wait, where is he running away? Wait a minute, dude. Wait, you're not going to the barracks? I'm fucking running away. Oh my, dude, this place is fucking huge. Dude, all right, this is massive. What is this campus?
Do we get like a car? Okay, are these all the barracks? Oh, there's a sign. Holy shit. Oh my god, who is that? Hold on, I'll break my leg and be sent home. Oh my god, never mind. Wow, those are some good breaks. Jesus. There it is, there it is. EU reaction. Alright, we did it. Good shit, man. Everybody else is gonna be late. It's just gonna be you and me. We're gonna get to choose the first beds. We get the best bunks. Alright, we're here. Right here. What's up? Press up, up, up to stand at attention. Jaa, teidän nimenne oli? Sir, Corporal R, Conscript, no, reporting for duty. Jaa, etunimi. Fucking... Perkeli. Just. Kaikenlaista sitä intti päästään. Room 3. Alright, room 3. Go to your room. Room 3. Oh my god. This is where I live. Jumalauta, jätkä. Te ette usko, minkälainen kissa täällä meidän komppaniassa muuten on. Siinä muuten on sotilat ja sotilas. Mä en vieläkään oikein ymmärrä, miten ulkonäöllä ja palveluskelpoisuudella saati sitten sotilaallisuudella on minkään sortin yhtymäkohtia. Okei. Okay. Minä sulle yhtymäkohdat näytän. Au! Niitä taisareita väläyttämällä voi saada tajun pois viholliselta hetkessä. Sinänsä naamioituminen olisi varmasti viisaampi taktiikka kuin avoimesti itsensä viholliselle näyttäminen, mutta jonkin sortin syöttinä häntä voisi varmasti käyttää. Silloin kun Niino Eno oli armeijassa, se oli silloin joskus ennen vuotta 95. Jätkä sanoo 95. Mikäs sille tuli? Jaa, minä en kyllä muista vuodesta 1995. Niin, ajattelin vain mainit. Kuinka niin? No. Okay, what the fuck? Alright, weird-ass roommates. Huomio! Lepo, lepo vaan! Asento! Lepo! Se on moro! Mitä mosat? Mä olen alikersantti Kailas. Tästä lähtien voitte puhutella mua herra yli herraksi. What? Mitä sitä sankarit ootte ja mistä oikein kotosi? This is fucking Finnish. What's that movie? Full Metal Jacket. Lahesta. Jahas, mikäs se on alokkaan nimi? Strande. Ei taida alokas Randeen vielä oikein tietää, kuinka aliupseeria puhutellaan. Suomen armeijassa on hyvin tärkeää, että opetellaan oikealla tavalla puhuttelemaan ylempiarvoisia. Yritetäänpä uudestaan. Kun minä kysyn, mikäs se on alokkaan nimi? Te vastaatte, herra alikersantti, alokas Strandeen! Oli... Asia harvinaisen selvä. Ei jumalauta! Tarkoita, herra alikersantti, alokas Strandeen, asia harvinaisen selvä, herra alikersantti. Herra alikersantti, alokas Strandeenilla ei selkeästi ole sukulaisia, jotka olisivat ehtineet opettaa hänelle armeijakuria jo ennen palvelusta. Tauno Eno opetti tähän hyvän muistisäännön. Puhuttelu, esittely. Nyt turpa tukkoon jokainen. Ei minua kiinnosta teidän elämäntarinoita kuunnella. Pelkkä nimi riittää. Herra alikersantti. Ja te? Herra alikersantti, alokas Suhakka ilmoittautuu palvelukseen. Suhakka. Herra siunaa. Lepo vaan. Jumaliste. Oh my god. Sir Corporal Conscript. No, sir corporal. Ai että, Teistä minä olen kuullut paljon. Varusvarastolle mars! Seuratkaa minua. Saatte samalla pienen esittelyn oravan nahkamäen varuskunnan rakennuksen. Fuck, rakennus. We gotta walk again? Hoppi. God damn it. Oh my god, they all made it. No niin pojat, tästä nyt lähdetään. Tää on meidän yksikkörakennus sitten. Stay close or your vision gets blurry. Oh my god, the amount you need to hit level 1.
Man, this campus is too big. Yeah, none of those devs ever looked down. Well, oh my god, that's a, what is that? Is that like a church? Is that the building we're headed to? Ja tämä tässä on Veksi, eli varuskuntasairaala. Sinne te joudatte jo heti ensimmäisellä viikolla aivan varmasti saatana luspu. Oh my god, this guy's brakes are so good. Oh my god, we lost one. Is that Shukaku? Whoa! Damn, I'm so fast. Seuraavana on sitten sotku. Sotkusta saa saatana hyvää pulloa. Siellä on ihan kuvannettuja siellä myyjä. I'm just holding W, man. I'm so fast. I can even run fast backwards. Holy. Tämä tässä on Oravan Nahkamäen esitys. Tänne teille ei ole mitään asiaa. Oh, that right there? Okay. Kid's like, I think this is one of the KISS members' sons. I swear that guy keeps driving in the square. Oh my god, it's the dude from The Crow. I'm surprised they never remade that movie. Especially with the way movies are now. Too cursed? They are? Oh my god. I forgot, what happened to Brandon Lee? Didn't he, like, get shot or something? Niin, ja sit meikäläisen lempparipaikka. Tämä tässä nää on liikuntakeskus. Tänne sit joka ilta satana nostaa punttia niin paljon, että napa ruskaa. Oh yeah. Fuck me, bro. This amount of running, man. This is this guy's normal. I think he's just making us run. He has no destination. This is the first test. It must be. Yeah, I'm going in front of him. Nonni. Oh, I can't. Tää paikka tuleekin tutuksi. Käydään joka päivä täällä, paitsi silloin kun ollaan leirillä. Eli tässä on Muke, vuodituskeskus. Oh, you're a restaurant? Oh, shit. Noniin, ja nythän me ollaankin jo perillä täällä varusvarastolla. Noniin. Alokas nönnönnö ja kumppanit hakevat sisältä seuraavaksi kaikki palvelukseen tarvittavat varusteet. All right, what is tämän this? Tämän jälkeen odotatte ulkopuolella, niin palaamme yhtä matkaa takaisin tarkastamaan mitä kaikki tarvittu mukaan. Camo, belt, jacket, pants, shoes, polo shirt, combat shovel, canteen, beret, helmet, hat, earmuffs, utility, backpack, gas mask. Boots, jacket, jacket, rubber boots, cap, slippers, where is everybody? Undersheet, towel, camping mat, socks, shirt, underpants, shorts. Guys?
Oh. What the fuck? How? Nobody followed me. Did you guys get the equipment? You guys didn't get the stuff? Nobody? None of you guys got the stuff? I'm still carrying this. We're going back. Dude, I don't trust that guy. That guy's a spy. Who keeps driving around taking pictures? Tarkov sound dev? Yeah, what if this is an authentic experience? Alright, we made it. Did anybody get left behind? I think everybody's good. Go to outside barracks. Hey, wow. Näytti helpolta toi kassin kanto sulla. Taidat olla tosi vahva niinku oikeesti. Don't believe her. Don't believe her. Dot dot dot. Okei. Siis oikeesti. Onks sunkin pakko olla tollanen? Never mind. What? The fuck? Go to your room. Ai vittu, jätkä pääs puhuttu kuuman kissan kanssa. Sexuality? Mitä se susta oikein haluus? Palvelustoveri tahtoi varmaan vain tutustua. Joukkohenki on tärkeä yksikön toiminnan kannalta, ja sitä tulee alkaa rakentaa välittömästi. Naisvarusmiehillä on mielestäni erinomainen vaikutus juuri yhteishenkeen. Suhaka, bro. Fucking go to sleep. Vittu just niin. Mist vetoo, et meitsi duunaa tota salee, kun ollaan vielä alo? Teet mitä? Häh? Si vittu duunaa. Kairaa sitä niinku näin. En minä sitä tarkoittanut. Varusmiespalveluksessa naiset ovat palvelustovereita ja aseveljiä muiden joukossa. Mutta he näyt... Okei, okay. Unpack equipment in your closet. Is this my closet? What the fuck? Jahas, jahas. Kukas meidän nohevista alokkaista tietää, kuinka pitää toimia, kun alikersantti astuu? Herra alikersantti, alokas suhakka. Niin? Herra alikersantti, alokas suhakka tietää, miten pitää toimia. Alokas suhakka kertonee muillekin. Ja tällä kertaa jättää huutamisen vähemmälle, tai muuten koko tupa lähtee... Herra alikersantti... Bro, I can't. This game fucking sucks. As fine. Aloitus suhakka on näköjään valmistautunut ottamaan isänmaallisen maanpuolustustehtävänsä tosissaan. Entäpä te muut? Oletteko te valmiita ottamaan tämän tehtävän vastaan? Loistavaa! Koska maata ei voi puolustaa ilman kunnollisia varusteita, ja kun kerta isänmaa on sponsoroinut teille säkillisen priivakuntoisen vermeen, on niistä pidettävä myös hyvin huolta. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että teidän pitää järjestää tavarat yleisen palveluohjesäännön mukaisesti omaan kaappiinne. Kaappi tullaan tarkastamaan päivittäin, joten jos kaappi ei ole vaaditussa järjestyksessä... Yeah, I'm fucking good guys. This shit's not even fucking funny. Alright, next game. That was fucking annoying.